Rautavahari Lappikselta morjens! Tässä videossa meillä on esittelyssä Scottburgen Vector ilmatäytteinen suppilauta. Scottburgen Vectorhan on mitoiltaan hyvin normaali suppilauta, eli 10 jalkaa pitkä, 305 senteissä, 32 tuumaa leveä, eli 80 senttiä, ja sitten 4,75 tuumaa paksu. Mitähän siitä tuleekaan 12,5-13 senttiä siihen nurkkaan. Eli hyvin normaali suppilaudan koko. Ensimmäinen asia, missä Vectori erottuu sitten niistä kaikista tai valtaosasta allround-laudoista, on sen muoto. Eli tämä Vector asettuu sellaisen performance allround-kategoriaan, eli muodossa on vahvasti touring-laudan tyyliä, vaikka mitat sitten onkin allroundi hommaan. Ja mitä se tarkoittaa, niin Vectori on vähän parempi kulkemaan suoraan kuin semmoinen normaali sämpylänmallinen suppi, niin kuin tykkään niitä sanoa. Rakenteellisesti se, mikä on hyvä tietää, niin Vectori on 2-kerrosrakenteinen, eli se tarkoittaa sitä, että painavampaakaan harrastajan alla suppilauta ei taivu. Eli minä olen semmoisen 90 kiloa, ja tämä lauta ei ole minun alla moksiskaan. Toki suositellaan lautaa niin kuin alussa hieman keveämmille, mutta tässä on hyvä muistaa, että se suositeltu käyttäjän paino tähtää siihen, että ensikertalainen siinä painossa tykkää sillä laudalla harrastaa. Kantavuushan näissä laudoissa on sitten pitkästi päällä 100 kiloa, mutta se kantavuus on vähän merkityksetön asia suppilaudoissa. Scottburgen Vectori toimitetaan hyvin kattavalla varustepaketilla, eli laudan lisäksi meillä tulee 3-osainen säädettävä alumiinimelo, karkuremmi, reppu, pumppu, paikkasarja ja sitten vielä tulee suomenkielinen suppiohjeistus, jossa vähän tekniikkaa ja turvallisuutta käydään läpi. Eli käytännössä kun tällaisen laudan hankkii ja sen paketin kanssa rantaan menee, niin mitään siitä paketista ei puutu. No kelle sitten Scottburgen Vectori on hyvä valinta? No, ensisijaisesti kaikille, jotka on hakemassa sitä hyvin edullista suplautaa, koska tämän laudan hintaero meidän tämän hetken valikoimassa on parhaimmillaan vain muutamia kymppejä sellaisen NS-halppislautaan. Ja kuitenkin se, että tämä on kunnollisella rakenteella, tekee tästä täysin eri tasoisen laudan. Mahtaapa olla edullisin 2-kerroslauta, mitä markkinoilta löytyy. Eli edullista perustasosta lautaa etsiville Scottburgen Vectori on varsin hyvä, varsinkin jos käyttäjät on pääasiallisesti alle 100 kilo. Yli 100 kilona harrastaja kyllä pystyy tällä menemään. Alkuun voi olla vähän sivuttain kiikkerämpää, mutta pitkän päälle toimii kyllä yli 100 kilosellakin, mutta parhaiten vähän alle 100 kilosella. Jos kiinnostuit tästä tai suppilaudoista yleensä, www.lappis.fi löytyy verkkokaupasta iso valikoima lautoja. Sieltä löytyy meidän yhteystiedot. Erittäin mielellään autetaan sua valittamaan itselle se oikea lauta. Oli se sitten tämä Scottburgen Vectori tai joku toinen malli, niin tärkein on, että sulle tulee sellainen lauta, millä nauttisit ja innostuisit tästä lajista mahdollisimman paljon. Meidän Lappiksen YouTube-kanavalta löytyy myös hyvin paljon materiaalia suplautailuun liittyen, on kattavia ostajan oppaita ja on muun muassa sellainen video, jossa käydään läpi top 3 suplaudan valintaan liittyvät tärkeimmät asiat. Eli meidän tavoite on se, että se sun laudan hankinta osuisi siihen oikeaan malliin, olipa se meidän valikoimasta tai jostain muualta, niin saisit kunnon laudan. Hei, mahtava kun jaksat katsoa videon loppuun. Toivottavasti tästä oli sulle hyötyä ja nähdäänpäs vesillä suppailun parissa. Morjens!